Tervetuloa Mustialan laitumelle. Eletään ensimmäisiä päiviä laidun kautta. Ja mä oon Jari Heikkonen ja nyt ollaan tässä lypsylehmien laidun alueella ja sitten hiehot on tuolla kahtena porukkana vähän kauempana. Mennään sitten katsomaan niitä vielä tuossa vähän myöhemmin. Laiduntaminen on kesäruokintamuoto. Eli joskus aikanaan, niin kun eläimet päästettiin ulos, niin ne haki kaiken ruokansa itse metsistä ja niityiltä ja rannoilta. Ja siitä sitten pikkuhiljaa siirryttiin ehkä tuolla 20-luvulta, noin 100 vuotta sitten, niin viljeltyihin laitumiin. Ensin oli niin kuin vanhoja heinäpeltoja ja nykyisin sitten ihan yleensä nämä kotieläinrakennuksen lähilohkot on viljeltyjä laitumia, jotka on sitten jaettu lohkoihin ja syötetään sitten erilaisten strategioiden mukaan. Tapoja on aika montakin, että ehkä se huonoin ja vanhin on semmoinen jatkuva laidunnus, jossa koko alue on aidattu eläimille ja ne sitten syö sitä koko kesän sitä samaa aluetta. Mutta sitten kehittyneempiä muotoja on tämmöinen lohkosyöttö, jossa sitten laidun jaetaan eläinmäärän mukaan syöttölohkoihin ja syötetään lohko kerrallaan, muut lohkot kasvaa ja sitten eläimet siirtyy aina seuraavalle lohkolle. Eli se lohkosyöttö on ehkä yleisin nimenomaan lypsylehmien ruokintamuoto. Ja sitten voidaan se lohkosyöttökin toteuttaa joko osittaislaidunnuksena, eli tarkoittaa sitä, että lehmät on yön tai päivän ulkona ja niillä on sitten täysruokinta navetassa. Eli laidun on tavallaan niin kuin lisäruokintaa. Ja sitten se täysaikainen laiduntaminen on ehkä pienemmillä tiloilla parsinavetoissa käytössä. Eli eläimet on yötä päivää ulkona, mutta sitten ne otetaan lypsylle sisään ja sitten tulee lisärehua navetassa. Ja ehkä semmoista uudempaa laidunnuksen ideologia liittyy sellaiseen kuin tilannetajuinen laiduntaminen, joka on nyt aika uusi tapa. Eli siinä koitetaan niin kuin jo aikaisin keväällä tehdä suunnitelma laiduntamisesta, jossa koitetaan huomioida mahdollisimman paljon niitä kesän tapahtumia. Ja sitten se tilannetajuisuus edellyttää sitä, että sitten esimerkiksi laitumien kasvun mukaan kuitenkin säädellään sitä eläinten pitoa siellä laitumella ja kuinka kauan ne on milläkin lohkolla ja kuinka pitkät lepojaksot tulee siihen syöttökertojen väliin ja niin edelleen. Tästä tilannetajuisesta laiduntamisesta niin siitä löytää tietoa esimerkiksi Baltic Sea Action Groupin laidunoppaasta, joka on aika uusi. Ja nyt meillä on HAMKissa ihan näinä päivinä valmistunut sitten tämmöinen tilannetajuisen laiduntamisen opinnäytetyö, joka löytyy osoitteesta teseus.fi. Tässä tilannetajuisessa laiduntamisessa myöskin sitten mietitään aika paljon tätä laidunta hiilinieluna ja tätä hiilensidonnan maksimointia ja maidon tuotannon ja kotieläintuotannon hiilijalanjäljen pienentämistä. Tähän hiiliviljelyyn liittyy sitten myöskin sellainen kuin rotaatiolaidunnus, joka on nyt meillä Mustialassa ollut muutaman vuoden käytössä näillä lypsylehmillä. Ja se tarkoittaa sitä, että eläimiä vaihdetaan joka päivä lohkolta toiselle. Eli meillä on tässä lypsylehmillä 5 hehtaaria. Tässä on siis 60 lehmää ja muutama siemennettävä hieho. Ja niillä on navetassa täysruokinta, mutta ne saa käydä täällä ulkona. Ja todella lohko vaihdetaan joka päivä. Eli sillä koitetaan innostaa eläimiä syömään ja sitten toisaalta yritetään pitää sellainen suhteellisen pitkä, koko ajan yhteyttävä ja kasvava kasvimassa siinä laitumella, jolloin se hiilensidonta olisi niin kuin mahdollisimman tehokasta. Me on muutama vuosi sitten Tanskasta käyty hakemassa tämmöinen laiduntamisen malli. Joo, sitten vähän laitumen rehuominaisuuksista. Laidunhan on rehuna niin kuin parasta mahdollista kasvinsyöjien rehua lehmille, lampaille, vuohille, emolehmille, kaikille. Eli
jos nyt ajatellaan tämmöistä kevätruohoa, niin tämähän on oikeastaan vähän niin kuin liiankin hyvä. Että tässä D-arvo on, eli sulavien ravintoaineiden määrä kilossa kuiva-ainetta ylittää varmaan 700 grammaa ja raakavalkuaisen määräkin lähentelee 20%, eli 200 grammaa kuiva-aineessa, joka oikeastaan ylittää kyllä lehmän tarpeen. Ja sitten tämä korkea D-arvo tarkoittaa sitä, että siinä on myöskin erittäin korkea energia-arvo, eli jos sitä laidunta on riittävästi ja halun mukaan syödä, niin maitoakin kyllä tulee. Ja tietysti sitten myöskin lihantuotannossa kasvut on hyviä ja niin edelleen. Sitten jos me mietitään laitumen kivennäiskoostumusta, niin siinä nyt ehkä magnesium on sellainen ongelma ja nimenomaan tämä kevätlaitumen magnesium. Eli aina kun ruoho kasvaa voimakkaasti, niin sen magnesiumtasot tahtoo jäädä vähän alas ja silloin sitten jos on vielä huonoa keliä, eli eläimet ei oikein voi hyvin laitumella, niin se heikentää magnesiumin imeytymistä pötsistä ja aiheuttaa korkeatuottoisille mahdollisesti sitten laidunhalvausta. Johtaa nykyisin sitten myöskin on sisäruokintakaudella navettakouristuksen nimellä, eli jos on kovin aikaisin keväällä tehtyä säilörehua, niin se on tietysti siinä myöskin se magnesiumin puute. Ja sitten tietysti natrium on toinen, mistä täytyy pitää huolta. Et joskus ennen vanhaa niin natrium oli niin kuin laidunkauden huoli, koska eläimet söi kuivaa heinää ja heinät suolattiin, niin se tuli siitä se natrium, mutta sitten kun kesällä ei ollut sitä kuivaa heinää suolattuna, niin se oli sitten tärkeää huolehtia siitä natriumista. Jos valitsee laidunkivennäisiä käyttöön, niin nämä on kyllä ihan hallinnassa. Muiden kivennäisten kohdalla niin lisätarvetta on, mutta ne ei ole sillä lailla niin kriittisiä kuin nämä. Sitten luomussa tietysti, niin kuin mekin nyt Mustialassa ollaan, niin seleniä joutuu miettimään aika tavalla. Mutta sekin tulee sitten niiden täydennysrehujen kautta. Jos vielä mietitään vähän näitä laidunnurmiseoksia, niin perus on tietysti ihan heinäkasvit, nurminata ja timotei. Ehkä myöskin niittynurmikkaa saattaa olla jonkun verran. Nyt sitten tietysti kun typpi kallistuu, niin apiloiden merkitys lisääntyy. Meillä luomutilan apiloita on aika tavalla ja semmoisena vähän uudempana on valkoapila, koska se kestää tallaamista, laiduntamista ja sitten se uusi itteensä. Eli Trifolium repens, ryömivä apila, niin se sillä lailla on hyvä laidunkasvi, vaikka se ei ole apiloista satoisin. Ja sitten jos mietitään vielä sitä kivennäis- ja hivennäinen-asiaa, mistä oli jo puhetta, niin ulkolaisissa luomututkimuksissa on todettu, että hivennäinepitoisuuksiin voidaan vaikuttaa nurmilla, myöskin siemenseoksella ja yrttiseokset on siinä niin kuin se, millä haetaan niitä hivenaineita lisää. Ja niin sitä kautta myöskin pyritään pienentämään sitten kivennäisruokintakustannuksia. Eli esimerkiksi tässä Mustialassa niin meillä kylvetään laidunseosta 30 kiloa hehtaarille, josta 28 kiloa on sitä perusnurmiseosta, mutta sitten siihen tulee se 2 kiloa sitä yrttiseosta ja siinä on sikuria, kuminaa, heinäratamoa ja keltamaitetta. Nyt tässä kevätlaitumessa vielä niin niitä ei suuremmin näe. Kuminaa nyt tuolla jonkun verran tuntuu olevan, mutta sitten siellä on myöskin sotkemassa saunakukka, joka aika helposti sitten ottaa tilaa myöskin, etenkin ensimmäisen vuoden nurmissa. Mutta näillä jonkun verran voidaan vaikuttaa ja sitten tämmöisessä kokoaikaisessa laidunnuksessa, jolloin eläimet on lähes pelkän laidunrehun varassa, niin näillä on tietysti sitten enemmän merkitystä kuin meillä kun ne kuitenkin sitten on täydellä ruokinnalla navetassa. Eli tämä on osittain vähän tämmöistä terapialaiduntamista myöskin tämä meidän lypsylehmien laiduntaminen. No, laiduntamisen päähyöty varmaan liittyy siihen työhön. Eli etenkin ennen kuin oli parsinavetat ja kesällä
jatkuva laiduntaminen, eläimet oli yötä päivää ulkona, niin siinähän säästettiin työtä valtava määrä. Eli ruokintatyötä ei tarvinnut tehdä juuri ollenkaan ja puhistus- ja lannanpoistotyöt meni minimiin ja sitten tietysti niin lypsy tehtiin navetassa. Tai joskus kauan sitten ihan täällä laitumella, että mentiin ämpärin ja jakkaran kanssa lehmän viereen ja lypsettiin. Mutta tietysti jos nykyisin mietitään, niin toi hyvä rehun laatu, eli se tuotantovaikutus on kuitenkin paras mahdollinen, mitä nurmirehuilla voi olla. Haasteena on sitten tietysti se, että laidun kasvaa keväällä nopeasti, vanhenee nopeasti, eli D-arvo, energia-arvo, valkuaispitoisuus laskee. Ja siellä on tietysti lypsylehmien kohdalla se, että sitten se ruokinta vähän sahaa. Mutta sitten tämmöisissä osittaislaidunnusmalleissa, jossa sitten lypsylehmillä on ruokinta navetassa, niin sitä pystytään niin kuin sillä tasaamaan tosi paljon sitä laidunrehun laatua ja myöskin sitten kuivilla kausilla määrää, eli kun kasvu heikkenee. Mutta sitten jos me ajatellaan muita eläimiä, lampaita, emolehmiä, hiehoja, niin se työnsäästöhän on valtava, koska ei niissä ole sit oikeastaan muuta kuin se tarkkailutyö, loppuvaihto, huolehtii vedestä, kivennäisistä, tämmöisistä, mutta sitä itse eläinten hoitotyötä ei juurikaan sit ole. Ja sen takia kyllä kannattaisi niinku miettiä laiduntamista. Ja jos me ajatellaan lammastiloja ja emolehmetiloja, niin niiden toiminta tuskin on edes kannattavaa ilman halpaa laidunrehua, koska silloin voidaan myöskin sit hyödyntää sellaisia alueita, joita ei nykyisillä koneilla kovinkaan helposti saada viljeltyä. Eli pieniä epämääräisiä lohkoja, kivisiä, jos on runsaasti viattoa ja niin edelleen, niin laitumenahan ne toimii täysin, mutta sitten ihan viljelyssä heikommin. Halpaa ja hyvää rehua ja eläinten hyvinvointi tietysti siinä semmoinen hyvin keskeinen. Eli jos ajatellaan jalkojen terveyttä, niin sorkkaterveys korjaantuu oleellisesti. Sorkat myöskin kuluu laitumella, eli se vähentää sorkkahoidon tarvetta melkoisesti, että tuolla parressa ja navetassa, myöskin pihatoissa, niin sorkat tahtoo kasvaa liikaa. No haasteista sitten varmaan just tämä laidunrehun riittävyys on tämmöinen keskeinen, eli kun se kasvaa säitten mukaan, eli jonkun verran pystytään niin kuin pinta-alalla säätämään, että alkukesästä kun kasvu on nopeampaa, niin pärjätään pienemmällä laidunalalla ja sitten säilönrepulohkoista lisää laidunalaa sitten kun se kasvu ei enää riitä. Ja nykyisin helteistä on tullut myöskin haaste. Et kun on pitkiä hellejaksoja, että lehmi rupeaa 25 astetta olemaan jo niin kuin vähän liikaa. Ja nyt kun rupeaa olemaan 35 astetta, niin tämmöiset avoimet, puuttomat laitumet ei ole välttämättä parhaita mahdollisia, että sitä suojaa olisi hyvä olla. Ja tässä osittaislaiduntamisessa niin oikeastaan hellejaksoilla olisi parempi malli yölaidunnus. Eli päivällä sisällä katon alla, auringon suojassa ja sitten yöllä kun on viileitä, niin sitten myöskin syö. Eli se näkyy vähän suurempana laidunrehun kulutuksena, mutta se näkyy myöskin parempana maitotuotoksena. Se lohkosyöttö on tuon laitumen kunnon kannalta semmoinen keskeinen, eli ne syö yhtä palaa kerrallaan ja muut saa sitten kasvaa. Eli sillä taataan sitten se, että sitä laidun asteista tavaraa olisi koko ajan saatavilla. Ja sitten semmoinen hirveän hyvä mittari maitotilhalla on se maitomäärä, että sen näkee maitokuitista, että missä kunnossa laitumet on, että onko ruokaa. Koska lehmät reagoi tosi nopeasti siihen, että lohko on tyhjä ja ruokaa on vähän niukan puoleisesti. Et se on myöskin se yksi haaste, että maitomäärät pyrkii vähän sahaamaan ja se selittää sitä, että miksi laiduntaminen vähenee nimenomaan lypsykarjatiloilla. Kuitenkin niin kuin tuotannon imakon kannalta olisi hyvinkin tärkeää, että näitä lehmiä nähtäisiin täällä pellolla. Ihmiset käyttäisivät maitotuotteita ja olisi valmiita myöskin maksamaan niistä.
laidunhan on rehuna halpaa. Eli kun eläimet hoitaa ton korjuutyön kokonaan, että oikeastaan se korjuukustannus on ton aidan teko, ja sitten aidatkin on kuitenkin monivuotisia, ettei tarvitse joka vuosi tehdä eikä joka vuosi hankkia niihin tarpeita, vaan korjataan. Ja nykyisin vielä kun polttoaineen hinnat on korkealla ja muuta, niin kyllä se säilörehu kesällä on kalliimpaa kuin laidun. Mutta sitten laitumen satotasohan on laskennallinen, ettei me pysty tästä mistään mittaamaan, että minkä verran nämä nyt söi sitä laidunta sen kesän aikana. Ja sitten jos sitä lisärehua on käytetty paljon, niin silloin se laitumen laskennallinen satotaso voi jäädä niin kuin alemmas. Ja se sitten taas on tämmöinen niin kuin kustannusta nostava tekijä, kun niin panoksiin nähden sitä laitumen kuiva-ainesatoa ei sit välttämättä saada niin paljon kuin säilörehulohkoilta, josta saadaan sitten kaikki talteen. Ja sitten tietysti laitumelle jää myöskin niitä hylkylaikkuja, että täysin syömättä rehua. Tää lehmien kohdalla niin meillä on tämä rotaatiolaidunnus ollut nyt muutaman vuoden käytössä, eli meillä on 5 hehtaaria ja 60 lehmää suurin piirtein, eli tämä robottiryhmä. Ja hehtaarin kokoisia lohkoja, eli joka päivä vaihdetaan lohko, ja sitten meillä on 5 vuoden kierto, joka on ehkä vähän hidas, koska tämä laidun kuluu aika paljon. Tästä nytkin näkyy, että tässä on sorkan jälkeen, joka näkyy sitten myöskin kasvustossa, ja rikkakasvitkin pyrkii sitten saamaan tilaa. Mutta meillä on 5 lohkoa, niin se 5 vuoden kierto tämän laitumen osalta pelaa hyvin. Ja sitten hiehoilla meillä on ihan tämmöinen perinteinen lohkosyöttö, eli meillä on nämä kampusalueen pienet epämääräiset peltolohkot, kaikki laidunta, ja sitten myöskin niihin liittyvät metsäalueet on luomuhyväksyttyjä alueita, eli niitä voidaan käyttää sitten myöskin eläinten suoja-alueina, ja sitten tietysti saa ne sitten ruokaakin, että nehän kasvaa ihan hyvin. Ja sitten me ollaan nyt tässä kuivurilohkolla, niin toinen puoli on hieholaidunta, niin se on sitten jaettu lohkoiksi. Eli siellä hiehot syy lohkon kerrallaan, ja sitten kun nuo lohkot on syöty, niin sitten ne siirtyy tonne noille pienemmille lohkoille. Ja hiehot on 2 porukassa, eli meillä on tuommoiset pienemmät hiehot tuossa, ja sitten tiinneet hiehot on sitten toisena porukkana, että hoito on helpompaa, veden järjestäminen on helpompaa, kun ei ole niin kauhean montaa laidunryhmää. Sitten meillä on jotain ihan pikkuvasikoita tuossa navetan nurkissa. Mutta meillä laiduntaa kaikki, ja meillä on tämmöinen pidennetty laidunkausi, ja se tarkoittaa sitä, että toukokuussa on jo päästävä kaikkien eläinryhmien kanssa laiduntamisen alkuun, ja ihan hyvinhän me on nyt päästy. No hiehot meillä laiduntaa kaikki sieltä 3 kuukaudesta ylöspäin vasikkana. Et ne ihan pienimmät on tuo navetan nurkissa, siellä on pari tuommoista pientä tarhaa, johon niitä saadaan totuttelemaan ulos. Ja sitten kun ne on tän ikäisiä, niin ne tulee jo toista kesää ulos, eli ne on aika helppo sitten opettaa ulos ja aitoihin. Eli lehmillä meillä on toi rotaatiolaidunnus, mistä oli puhetta, mutta hiehoilla on sitten jatkuva laidunnus lohkosyötöllä. Tässä on nyt valtavan iso lohko. Saa nähdä, kuin ne tämän kerkii syödä, kun eläimet on pieniä. Onhan näitä aika paljon, mutta kuitenkin niin tässä. Eli nämä isot lohkot, niin nämä on jaettu pienemmiksi lohkoiksi. Sitten meillä on tuolla kampusalueilla tuommoisia epämääräisiä peltolohkoja, joita sitten syötetään kokonaisina laidunlohkoina. Eli sinne sitten aina siirretään eläimet ihan ajamalla. Ja nämä on nyt tämmöisiä noin vajaa vuoden vanhoja. Ja sitten toinen porukka on sitten tiinneitä hiehoja, siellä on umpilehmiä seassa. Me on usein pidetty sitten myöskin umpilehmiä hiehojen seassa ihan niin kuin oppaina, että kun ne tietää kujaset ja reitit, niin on helpompi siirtää. Niin kuin tuossa äsken siirrettiin, niin niitä kovasti epäilytti toi veräjän kohta, että onko siinä lanka ja onko virta. Et lehmät tietää heti, kun portin aukaisee, että nyt mennään, ja muut tulee perässä. Ja
Sitten tuolla lehmien seassa meillä on siemennysikäiset hiehot, eli meidän ei tarvitse sit kesällä niitä lähteä mistään etsimään kiinni. Me on nyt yritetty pitää kiinni siitä, että poikimaikä on se 2 vuotta ja ne siemennetään siellä 4-15 kuukauden ikäisenä. Ja silloin tietysti kesällekin osuu niitä siemennyksiä, että tuossa lehmäporukassa meillä olisi vain siellä 5-6 kesän aikana siemennettäväksi tulevaa hiehoa. Ja se on muuten jännä, että ne sit laiduntaa, että vaikka lehmät on aika mielellään sisällä ja syö sitä valmista apetta, niin hiehot on usein ulkona ja syö laidunta. Mutta tämä on tietysti näiden kestävyyden ja terveyden kannalta hyvä asia, että nämä on pitkään ulkona, eli sen pidennetyn laidunkauden takia me aloitetaan toukokuussa ja syyskuun loppuun sitten vähintään. Ja varataan sen verran laidunalaa, että laidun riittää koko kesäksi, mutta sitten ihan siellä laidunkauden lopulla on yleensä sitten joutunut paaleja syöttämään, että kun sitten kuitenkaan niiden luomusääntöjen mukaan ei ole mahdollisuus aloittaa sisäruokintaa ennen kuin sitten lokakuun puolella. Mutta ihan mille tahansa maitotilalle, niin vaikka lehmiä nyt syystä tai toisesta pidettäisiin sisällä, niin kyllä hiehojen ja umpilehmien laiduntaminen olisi kuitenkin ihan kannattavaa ja työtä helpottavaa. Ja sitten se parantaa myöskin niitä navetan olosuhteita, kun siellä on vähemmän porukkaa, on tilavampaa, enemmän ilmatilaa, lämpötila ei nouse, ilmanlaatu säilyy parempana. Ja hoitajalla on vähemmän töitä siellä navetassa, mitä vähemmän siellä on eläimiä sisällä. Laitumella tietysti niin yksi haaste voi olla tämä juomavesi. Vettähän kuluu valtavat määrät ja laitumet voi olla aika kaukana talouskeskuksesta, eli sitten vesijohtovettä ei välttämättä ole käytössä. Eli meillä on nyt nämä hieholaitumet, mitkä on kauempana navetalta, niin vesivaunulla ja tuolta tulee letku ja tämä toimii uimurilla, eli täällä on uimuri ja se pitää sitten vakana tuon vedenpinnan ja samaan yhteyteen kannattaa sitten tehdä toi kivennäiskaukalo ja sitten nyt ihan laidunkauden alussa niin tuotiin heinäpaalejakin, eli tuossa on äkkiä. Mutta nehän aika äkkiä lopettaa tuon lisärehun syömisen sitten, kun laitumet rupeaa niin kuin parempaa ruokaa riittämään. Mutta sitten syksyllä niin häkit on taas tarpeen, jos joudutaan lisärehua antamaan. Mutta sitten tietysti yksi haaste on tämä liajuuntuminen, että tässäkin nyt eletään ihan alkukesää, mutta meillä on nyt ollut sateisia päiviä, niin aika liajusta on nyt sitten tässä juomapaikalla. Lypsylehmien kestävyys on nykyisin hyvin tärkeä tavoite jalostuksellisesti ja hoidon kannalta, ja se alkaa tietysti vasikkavaiheesta, ihan ternimaidosta lähtien, mutta sitten myöskin vierotuksen jälkeen, eli luomussahan juotetaan 3 kuukauden ikään ja sitten sen jälkeen on mahdollista myöskin siirtää vasikoita laitumelle. Meillä on täällä Mustialassa hyvä, meillä on tällaisia suojaisia pieniä laidunlohkoja, joille sitten on mahdollisuus myöskin tehdä suojakatokset ja sitten myöskin tämä aita vähän useammalla langalla, että ne tottuu pienestä pitäen noihin aitoihin ja oppii näkemään ne. Tämän jälkeen niitä on sitten helppo laiduntaa myöhemmin, että kun ne on pienenä oppinut lankoihin, niin laiduntaminen sujuu ja niitä voi sitten huoletta päästää ulos myöhemminkin. Tämmöiset vaatii lisärehua, eli nämä on vielä vähän pieniä ihan pelkän laidunrehun varaan, mutta tietysti hyvältä laitumelta ne saa kyllä paljon energiaa ja etenkin valkuaista, mitä sitten tarvitaan siihen raamin kasvattamiseen. Mutta väkirehua yleensä suositellaan ja kivennäistäydennystä ja aika mielellään sitten myöskin jotain nurmirehua, heinää, koska ne tahtoo mennä vähän löysälle mahat ja se vähän pitää sitä mahaa paremmassa kunnossa se lisärehu. Mutta näilläkin on mukava kesäloma täällä ja sitten tietysti se, että ne pääsee vapaasti liikkumaan ja leikkimään ja juoksemaan, että tänne kun tulee illalla myöhään, niin niillä on yleensä leikit menossa. Eli ne on semmoisia juoksuleikkejä ja takana jo leikkejä ja mitä nyt lasten kuuluu tehdä, niin nämä tekee samat hommat.